Kalliita matkoja kaukomaihin, hämärä työsopimus ja virasta pidätetty johtaja. Miten niin tylsästä lafkasta kuin Valtiontalouden tarkastusvirastosta tuli kohuotsikoiden vakioaihe? Entä onko kyseessä turhaa kohinaa vai perinpohjaista journalismia? Siitä me tehdään tällä kertaa strippaus. Moikka, mä oon Matti ja tässä sarjassa mä yritän tiivistää sarjakuvastrippeihin tositarinoita nykymaailmasta. Uutisissa on jo jonkun aikaa kohkattu Valtiontalouden tarkastusviraston asioista, niin kuin pääjohtaja Tytti Yliviikarin rahan käytöstä. Osa ihmisistä seuraa tällaista uutisointia mielenkiinnolla, mutta osa tuntuu pitävään sitä jonkinnäköisenä ylilyövänä ajojahtina. Mä ajattelin, että jos käydään läpi se, että miten tämä kohu on oikein purkautunut, niin voidaan sitten arvioida, että oliko siitä kirjoittelusta hyötyä vai ei. Tämä ei itse asiassa ole eka kerta, kun tämän viraston toimintakykyä kyseenalaistetaan. Samat teemat oli otsikoissa jo paljon aiemmin, eli palataan hetkeksi muutaman vuoden taakse. Valtiontalouden tarkastusvirasto eli VTV on elin, jonka tarkoitus on valvoa sitä, että muut valtion viranomaiset, laitokset, rahastot ynnä muut käyttää julkisia varoja laillisesti ja tarkoituksenmukaisesti. Kesäkuussa 2017 toimittaja Olli Varis kirjoittaa Iltalehteen skuuppeja tästä tarkastusvirastosta. Työilmapiiri on kehno, johtajien saamat tulospalkkiot ottaa henkilöstöä päähän ja tunnelma on yritetty parantaa muun muassa naurujoogalla. Jo näissä artikkeleissa työntekijät kertoo, että viraston pelätään menettävän otteensa ydintehtävästään, eli Valtiontalouden vahtimisesta ja tarkastamisesta. Nimetön lähde kertoo, kuinka pääjohtaja Tytti Yliviikari ja ylijohtaja Marko Männikkö puuttuvat sanamuotoihin ja tarkastajat sensuroivat itseään. Kun näitä paljastuksia katsoo nykypäivästä käsin, näyttää siltä, että niistä seurasi ei yhtään mitään. Näin käy joskus, että vaikka uutinen vaikuttaa päräyttävältä, niin se elää vaan päivän tai pari ja sitten keskitytäänkin ihan toisiin asioihin. Tässä tapauksessa juuri kukaan ei näyttänyt kiinnittävän näihin uutisiin huomiota. Kuluu yli 3 vuotta. Yleisradion toimittajat valmistelee juttua siitä, miten valtiovirastojen johtajat käyttää rahaa matkustamiseen. Kun tämä uutinen matkalaskuista valmistuu, siellä kärjessä on yllätys. Ylivoimaisesti eniten rahaa matkailuun ei ole käyttänyt kansainvälistymispalveluita tarjoavan Business Finlandin johto, eikä puolustusministeriön johto, vaan Valtiontalouden tarkastusviraston pääjohtaja Tytti Yliviikari. Asia herättää kummastusta erityisesti siksi, että juuri VTV valvoo muiden virastojen matkustamisen taloudellisuutta. A-studiossa Yliviikari perustelee matkalaskujaan kansainvälisillä tehtävillä ja Suomen EU-puheenjohtajakaudella. Juontaja Sakari Sirkkanen kysyy Yliviikarilta, että kuka oikein valvoo tarkastusviraston omia matkoja? Siis joku sinun alaisesiko hyväksyy matkasi? Pääjohtaja vastaa myöntävästi. Julkisuudessa herää vanhan lentävän lauseen mukainen kysymys. Kuka valvoo valvojia? Niin, VTV kun on Valtiontalouden ylin ulkoinen tarkastaja ja tarkoituksella riippumaton virasto, eli mikään toinen viranomainen ei ohjaile sitä tai puutu sen toimintaan. Mikä taho sitten kyttäisi tätä tarkastusvirastoa? Sitä tehtävää hoitaa eduskunnassa tarkastusvaliokunta, eli joukko kansanedustajia. Lisäksi eduskunnan tilin tarkastajat käy läpi VTVn talouden ja virasto on kyllä saanut puhtaat paperit. Ylen selvitys mittavista matkalaskuista ei kuitenkaan ole viimeinen sana tarkastusviraston rahan käytöstä. Vuoden 2020 lopulla Ilta-Sanomat kertoo, että virastossa on käytetty runsaasti rahaa esimerkiksi edustustoimintaan sekä erilaisiin seminaareihin ja koulutuksiin. Nämä kulmia nostattavat kohut on kuitenkin vasta jäävuoren huippu vyyhdissä, joka saa myöhemmin paljon monimutkaisempia käänteitä. Siinä siis lähtötilanne. Muistakaa antaa taas taidekritiikkiä kommenteissa, koska parhaat roustaukset pääsee mukaan seuraavaan videoon. Tässä kävi näköjään niin, että ne vuonna 2017 julkaistut uutiset vaipui jonnekin unholaan, kunnes sitten tämä matkalaskuselvitys nosti tämän viraston uudestaan tikun nokkaan. Koska VTV-rooli talouden tarkastajana tuntuu olevan ristiriidassa suurten kulujen kanssa, niin mun nähdäkseni ei ole ihme, että toimittajat jatko painamista todella kovaa. Tämä paine johtaa seuraavaksi useampaankin erikoiseen paljastukseen.
Samalla kun julkisuudessa kummastellaan VTV:n matka- ja edustuskuluja, Iltalehden toimittaja Jarno Liski yrittää selvittää, mitä varten tarkastusvirasto on ostanut runsaasti konsulttipalveluja. Tämän tonkimistyön aikana löytyy yhtä jos toista, kuten kummallinen virkamiehen työsopimus. Pian Iltalehti paljastaa, että pääjohtaja Yliviikari ja oikeudellisista asioista vastaava johtaja Mikko Koiranen on tehnyt vuonna 2016 sopimuksen erään virkamiehen kanssa siitä, että kyseinen henkilö saa loppuvuodelta täyttä palkkaa ja sen jälkeen noin 1,5 vuotta puolta palkkaa ilman, että hänen on tehtävä yhtään mitään. Virkasuhteen päättämissopimuksessa työntekijä sitoutuu olemaan vailla työvelvoitetta tai työvälineitä, eikä hänen tule käyttää työpaikan tiloja. Tämän henkilö oli myös jäätävä eläkkeelle elokuussa 2018. Tästä oudosta sopimuksesta kanneltiin eduskunnan oikeusasiamiehelle, joka antoi sitä moitteet näille VTV:n kahdelle johtajalle. Myös se viraston kuittien syynääminen jatkuu ja pian lehdistössä kerrotaankin, että Tytti Yliviikari on käyttänyt johtamansa viraston rahoja tuhansilla euroilla kauneudenhoitopalveluihin. Näiden ostojen kerrotaan liittyvän erilaisiin kuvauksiin ja esiintymisiin. Suurempi soppa syntyy kuitenkin siitä aiemmin mainitusta matkustelusta. Käy ilmi, että ei tarkastusvirasto itsekään tiedä, mihin Yliviikari on käyttänyt runsaasta lentomatkustamisesta kertyneet lentopisteet. Tällaiset bonuspisteet on arvokkaita, koska niillä saa erilaisia etuja, niin kuin uusia lentoja. Viraston mukaan pääjohtaja ei ole käyttänyt näitä pisteitä virkamatkoihin, mutta sillä ei myöskään ole tietoa siitä, että Yliviikari olisi käyttänyt niitä henkilökohtaisiin matkoihin. Yliviikari ei suostu kertomaan, että mitä näillä pisteillä on tehty. Eri firmoilla voi olla omat säännöt työmatkoihin, mutta valtion matkustussääntö on aika selkeä. Jos virasto kustantaa matkan, niin siitä saadut edut kuuluu tälle työnantajalle, eikä sille matkustajalle itselleen. Pian huomio kuitenkin kiinnittyy tietoihin, joiden mukaan virastossa näyttää olevan paljon pääjohtajan kuluja syvempiin ongelmiin. Viraston vuosikertomukset paljastaa, että Yliviikarin aikana Valtiontalouden tarkastusvirastossa on vähennetty selvästi valtion talouden tarkastamiseen käytettyjä työtunteja. Samoin kuin tähän tarkastamiseen käytettävä aika on vähennetty, kansainvälistä toimintaa ja muuta tukitoimintaa on lisätty. Ylen uutisen mukaan muutoksen taustalla on uusi VTV:ssä käyttöön otettu strategia, jonka mukaan viraston missio on valtion taloudenhoidon kestävän kehityksen mahdollistaminen. Ylen tiedot viittaa siihen, että muutoksia on tehty osin siksi, että muut virastot oli antanut tarkastusvirastolle kipakkaa palautetta. Näiden tarkastusten kohteiden kerrotaan toivoneen, että VTV olisi jatkossa NS-konsultoiva kumppani sen sijaan, että se vain tarkistaisi jälkikäteen rahankäytön laillisuutta. Moni VTV-virkamies kertoo olevansa tyytymätön tähän kehitykseen. Iltalehdelle he arvioi tilannetta epäkohtien hyssyttelyksi ja tarkastusraporttien sensuroinniksi. Ilta-Sanomissa taas viraston luottamusmies kommentoi asiaa näin. Ollaan ehkä yritetty luoda parempaa maailmaa ja Valtiontalouden tarkastusviraston varsinainen tehtävä on vähän unohtunut. Ja näin palattiin vihdoin siihen, mitä niissä vuoden 2017 uutisissa alustettiin. Vaikuttaa siis siltä, että kyse ei ole pelkästään viraston rahan käytöstä, vaan huolesta siitä, miten tämä VTV suoriutuu sen laissa määritellystä tehtävästä. Tämän jälkeen tarkastusviraston omat virkamiehet alkoi kertoa uutisissa tapauksista, joissa on ensin kirjoitettu kriittiseen sävyyn tarkastusraportti jostain asiasta, mutta sitten viraston johtotasolta on ruvettu pehmentelemään se tekstiä ja poistamaan sieltä niitä kriittisiä huomioita. Ehkä se matkustelu ja kampaamolaskujen herättämä huomio muutti tilannetta niin, että myös tämän viraston yleinen tilanne alkoi kiinnostaa. Mä muuten huomasin, että tästä kohusta on käytetty somessa jopa nimeä VTV Gate, mikä ehkä kuvaa sitä mittaluokkaa, jolla ihmiset on tästä kiinnostuneita. Käydään lopuksi vielä läpi se, että mitkä asiat tässä on nyt päätetty puntaroida ihan virallista reittiä. VTV-kohu siirtyy otsikoista poliisiasiaksi, kun keskusrikospoliisi aloittaa esitutkinnan kahdesta tapauksesta. Ensimmäiseksi, onko virastossa syyllistytty rikokseen erikoisen virkasuhteen päättämissopimuksen osalta? Siis sen, jossa virkamiehen sovittiin jäävän eläkkeelle sen jälkeen, kun hän ei noin 2 vuoteen tee töitä. Uutisissa kerrotaan, että Yliviikari epäillään törkeästä virka-aseman väärinkäyttämisestä. Myös johtaja Mikko Koirasta epäillään samassa tapauksessa ja molemmat on kiistänyt syyllistyneensä rikokseen. Toinen asia, jota KRP tutkii, on ne lentoyhtiön bonuspisteet, joiden katsotaan kuuluvan virastolle. Poliisi selvittää, onko lentopisteitä käytetty virkamatkojen sijaan henkilökohtaisiin tarkoituksiin. Yliviikari epäillään tässä asiassa maksuvälinepetoksesta ja virkavelvollisuuden rikkomisesta. Hän kiistää syyllistyneensä tässäkään rikokseen. Myös eduskunta alkaa selvittää asiaa. Puhemies Anu Vehviläinen toteaa Yliviikarin rahankäytön heikentävän VTV:n uskottavuutta. Entä mitä tulee siihen viraston tarkastustoiminnan surkastumiseen? Eduskunnasta kerrotaan, että tällaista havaintoa ei ole tullut esiin
tarkastusvaliokunnassa, mutta VTV:n luottamusmies on eri mieltä. Hän kertoo itsekin nostaneensa asian esiin kahdesti kansanedustajien keskuudessa. 8. huhtikuuta Yli-Viikari kutsutaan eduskunnan kansliatoimikunnan eteen selittämään toimintaansa. Pohdinnassa on tämän pääjohtajan virasta pidättäminen KRP:n esitutkinnan ajaksi. Yli-Viikari arvioi omassa selvityksessään muun muassa, että mediahuomio ja kansalaispaine olisi tämän käsittelyn taustalla. Yli-Viikari poistuu eduskunnasta kantaen näkyvästi mukanaan antiikin filosofi Plutarkhoksen tekstikokoelmaa Mielentyyneydestä. Jo samana päivänä eduskunnasta kerrotaan, että Yli-Viikari pidätetään virasta esitutkinnan ajaksi. Yli-Viikari ei juuri kommentoi asiaa julkisuudessa, kunnes 18. huhtikuuta hän suostuu Arto Nyberin vieraaksi televisioon. Ohjelmassa hän kiistää jälleen syyllistyneensä rikoksiin, mutta kertoo myös, ettei aio antaa tietoja lentopisteidensä käytöstä. Hän vertaa niitä terveystietojen kaltaisiin henkilökohtaisiin asioihin. Mutta entä se kritiikki viraston laimentuneesta tarkastustoiminnasta? Yli-Viikarin mukaan tarkoitus on ollut tukea hallinnon uudistumista ennakoivalla ja vertailevalla tyylillä. Tästä uudistavasta strategiasta hän toteaa: tästä on ollut hyvin selkeä yhteisymmärrys eduskunnan kanssa ja myöskin kaikkien niiden tahojen kanssa, jotka käyttää tarkastusviraston tietoa. Näyttää mielenkiintoiselta, että toi VTV:n rahan käyttö on mennyt siellä viraston sisällä ja tilintarkastuksissa läpi, mutta nyt kun suuri yleisö on saanut tietää sitä, niin ääni kellossa on ehkä muuttunut. Myös se omituinen virkasuhteen päättämissopimus johti alun perin vain moitteisiin, mutta tämän uutisoinnin jälkeen sekä siinä että siinä lentopisteisiin liittyvässä jutussa on ylittynyt keskusrikospoliisin kynnys selvittää, olisiko ne peräti rikoksia. Nämä on toki vasta esitutkintavaiheessa, eli vielä ei ole varmaa, että nostetaanko mistään edes syytteitä. Jos nämä etenee, niin mä päivitän uudet tiedot tonne kiinnitettyyn kommenttiin. Mutta entä se iso kuvio? Onks VTV muuttumassa ärhäkästä tarkastajasta hampaattomaksi konsulttikumppaniksi? Tää uusi strategia on sekin ollut eduskunnan sun muiden nähtävillä, eikä siihen ole vaadittu muutoksia. Ehkä on siis ihan hyvä, että lehdistö kyttää erityisesti tällaista virastoa, jota muut viranomaiset ei juuri valvo. Se vallan vahtiminen kun kai on median tehtävä. Tää on melkoinen soppa, mutta mä en ole ihan varma, että ansaitseeko se sitä gate-takaliitettä, joka on jäänyt ehkä vähän elämään meidän puheisiin itsekseen riippumatta siitä, että sen alkuperä on tapauksessa, jonka mittakaava on aika eri tasolla kuin missään meidän poliittisessa jupakassa. Aika moni teistä saattaa tietää, mikä on alkuperäinen gate, mutta mä uskon, että meillä voisi olla ehkä tarvetta syventyä siihen seuraavassa jaksossa ihan kontekstinkin vuoksi. Nähdään siis silloin.